parane ihan kokonaan ainakaan. Keitä ensin puuroa ja käy ulkona kävelemässä auringossa. Se on juttu sellainen, ettei maailmaa murehtimalla parane, parane ainakaan kokonaan. Keitä ensin puuroa ja käy ulkona kävelemässä auringossa. No jonkin verran tarvitaan mallisointuja. Kävelemässä auringossa, käy auringossa, käy auringossa, käy auringossa, auringossa. Kävelemässä ensin. Ja se on puhuttu.